musiikkiopisto, sittemmin Helsingin konservatorio, nykyisin Sibelius Akatemia, on Suomen vanhin ja suurin musiikkioppilaitos, perustettu vuonna 1882. Sen perustajan Martin Wegeliuksen syntymästä on marraskuun 10. päivänä 1946 kulunut 100 vuotta. Melkein kaikki Suomen nimekkäimmät muusikot ovat, kuten tämä nuori tyttökin, aikoinaan astuneet laitoksen ovesta sen kaikkein pyhimpään. Erityisesti he ovat ihailleet ja ihailevat kolmea miestä. Suurta suomalaista säveltäjää Jean Sibeliusta, jonka nimeen laitoksen nimi yhdistettiin vuonna 1938. Sekä laitoksen johtajia Martin Wegeliusta ja Erkki Melartinia, joka oli laitoksen johtajana neljännesvuosisadan ajan. Mitä on kirjoitettu. Sibelius Akatemian kirjastossa on paljon harvinaisuuksia. Kirjastonhoitaja ottaa esille Sibeliuksen laitoksen oppilaana ollessa säveltämän B-duurin jousikvartetin. Aivan kuin kuolemata ajattelee.
Ylioppilaan korkein saavutus Sibelius Akatemiassa on kunniakirja, diploomi. Sen tekstissä sanotaan, kun oppilas on erittäin kiitettävästi suorittanut ne opinnäytteet, jotka vaaditaan Sibelius Akatemian diplomitutkinnon suorittamiseksi, annetaan hänelle tämä kunniakirja, johon liittyy diplomipianistin arvonimi. Oppilaan työ on päättynyt, taiteilijan taival alkaa.